tarpeisiin tässä maan ja talouden tilanteessa ja kaikessa. Okei. Ei ole totta. No, kiitoksia. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos samoin. Yeah. Päivää. Hyvä vaan. Mitä on olo, jos mulla ei yhtään hiloja? Se on olo. Mulla on... Noteraamme kuitenkin. Tää on ruotsia. Se ei haittaa mitään. Okei. No mä hankkiudun eroon samoin kuin ruotsalaisista tästä. No, kiitos. Kiitos. Apua. Kiitos. Hyvää joulua. Miksi tänne kannattaa sun mielestä laittaa? No, se oli niin iloinen olo, kun tää on jotenkin niin kontrastina siihen, että täällä on näitä kusettajia, jotka kerää rahaa. Niin... Ai mitä kusettajia? Täällä Mä en ole kuullutkaan. Mitä kusettajia? No, et ehkä tiedä, miten tää toimii, tää keräysjärjestelmä. Niin, No miten se toimii? Miten se toimii? Kun ei Googlatkaa. Ei, mutta olisiko sulla nyt Mihin tää kertoa menee? jotain? Mitä? Mihin tää menee? Sua ei kuvata Ei, ollenkaan, joo, sun sä et naamaa ei sun kuvata ja äänikin varmaan muutetaan. Tää on niin koulutyö siis tää. Niin. No eli, no, tämä on tietenkin hypoteesi, mutta että romanialaiset niin sanotut mafiatyypit orjamaisesti pakottaa tänne ihmisiä kerjäämään, Joo. jotta he saavat semmoisen liikevaihdon käyntiin ja ne maksavat sitten rahat niille mafiolle ja ei ne kerjäjät saa sitten itse mitään muuta kuin leivän kantaa. Ajaa. Ole hyvä. Kiitos. Joo, kiitos, hyvää joulua. Paljon. Ei. Joo, että en tiedä oliko aloittelijan tuuria vai mitä, mutta saimme mukavasti kassaa ja tällähän pääsee jo joulumielen alkuun mukavasti.